Okay, that she's willing to sacrifice her life. Nigerian hallitus on keskustellut tilanteesta useita kertoja Suomen Nigerian suurlähettilään kanssa ja vaatinut Suomea keskeyttämään ECPAn toiminnan. Koska ECPA on Suomen kansalainen, valtion mahdollisuudet puuttua hänen aktivismiinsa ovat rajalliset. Suojelupoliisi ja keskusrikospoliisi kieltäytyvät kommentoimasta tapausta. Asia mietityttää myös kokoomusta. Näettekö kokoomuksessa tämän ongelmana, että lahtelainen kokoomuksen paikallispoliitikko Simon Ekpa yrittää estää vaalien järjestämisen Nigeriassa? Tämä on sellainen asia, joka on meillä nyt selvityksessä puolueessa ja palataan tähän, kun on tarkempi kuva siitä, mistä on kyse. Paikallisella tasolla arvioidaan ehdokkaat sen tiedon valossa, mitä heistä saadaan, mutta kuten totesin, niin tätä asiaa nyt selvitetään.